No niin, morjesta taas. Täällä Etskimo64 ja... Hei, sano nyt. Matti. Joo, ja tää on siitä toinen osa siitä, joka me äsken kuvattiin. Eli... Nyt me löydettiin lampaat. Jep. Jep. Ja... Nyt me tehdään keksejä. Kaupasta tarvinnut edes lähteä. Joo. Niin, eikö lampaita tarvinnut edes paljon, et... Näin tehdään keksejä sitten. Mä sain 32 keksi. Tuu tänne, mä annan sulle sun omat. Eli niinku puolet. Mä heitän ne tohon sun taakkeen. Heitä. Tää video saattaa vähän lagata, kun mulla on kaikkia ohjelmat päällä. Niin. Ensi videos. Se lennä! Eihän lennä. Niin ensi videos mä otan kaikki ohjelmat pois, ettei tää lagaisi niin paljon. Koska se käsittelee vielä tota edellistä ohjelmaa. Ohjelmaa kuin videoa. Niin siis. Ja tässä osa olisi tarkoitus niinku mainita Taskumatti myös. Tuu tänne maini. Mä teen meille nopeeta pikkuikkuna. Joo. Noin muut puut pitää vaan hakata pois tieltä vielä. Eli nyt lähdetään. Mä otan buketin mukaan. Ota. Ja pikki ton kuokan tilalle. Mä meinasin ottaa kivikuokan, mä teen iron pikin. Joo, tee mullekin. Koska sitäkin on nyt varaa sitten. Niin. Hui! Meille jäi vielä 34 ironia. Apua! Tuu auttaa! Skeletoni tappaa mut varmaan. Ei tappanut. Mulla ei oo sit taas torssia. No ei oo mulla... Oh! 2 spideria! Täällä on varmasti joku spawneri. Mä otan vähän lankkiakin mukaan. Me saadaan jo virvelikin. Mitä? Saadaan jo virveli, tai onkin. Se onkin. Älä valehtele mulle. No ei mitään. Oota, niin saat sun piki ja torssit. Mä hakkaan täällä hiiltä. Joo. Missäs päin? Jaa, siellä. Siinä on sun piki ja siinä torssit. No jee, mulla on 12. Jee, mä sain enemmän. 25. Noin. Rautaa heti kun mä kävelen kaivoksen, niin 2 esiintymää. Ja zombi. Kultaa. Ei toi Etskim osaa mainata, ei se löydä mitään ikinä. Ja redstoneja. Tuli niinku mulla oli särrävika, mutta ei oo. Mikset sä tukit tätä vettä? Älä tuki! Meni jo. Tyhmää. No mitä? Mä olisin tarvinnut sitä. Jaa, no sit. Oli justiin tullut sakeen sitä ja se tuli. Et saa enää keksiä. Nyt tuli kuoleva! Huomasin! Taskumatti mulla ei oo. Älä ota mun kamoja, mä juoksen takas. Joo, en. Jäi puoli HP kun mä hyppäsin yhdestä paikasta. Ei vaan muuta. Ai sä hyppäsit tuonne. Ei kun siis mitään. Tuossa appoottis. Joo. Tai siis yksi ja Anteeksi. Aivastin mikrofoniin. siinä se on. Tai ne vois sanoa.
Nyt mä oon täällä. Varus sun takana on vaikka kuinka paljon zombeja kaikkea örkkejä. Kyllä mä näin. Oi kill. Juu. En oo sokea. Mulle jäi 1,5 HP:tä kun sä löit. Saiko sä ne sun keksit muuten? En. No mä heitän ne sulle. Kiis. Hei tossa on muuten lapits latsu. Tonne kyllä tippui jotain. Minne? Tonne alas. Älä peitä sitä vettä! Joo en. Nyt se on mulla puketissa. Mä hakkaan tästä vähän redstoneä. Joo, eli me tehdään heti sen edellisen jakson perään tää video. Niin. Ajateltiin, että nyt kummallakin on aikaa. Juu. Eli tänä päivänä on tullut niinku 3 videota YouTube. No se on hyvä. Ja tänään on sunnuntai 2. Niin. syyskuuta. Joo. Ja sitten viikonloppuisin tulee aina enemmän videoita kuin niinku arkisin tai... Mitenkö sen nyt sanoo? Niin. Meillä ei oo mitään parhaita mikkejä sitten. Juu ei. Nokki toikin mulla pätkä. Siinä on. Ja mulla on joku 14 euron mikki, kiva. Mulla on 10. Joo, eli Mitä? tultiin umpikujaan äsken tänne. Tultiin umpikujaan äsken. Jaa. Nyt olisi kiva löytää vielä reitti ylös. Mä tiedän aina. Eiku joo, nyt mäkin löysin. Eiku, mitä? Onko sulla lapitslatsuja? On mulla 12 ja hommia. Mulla on 14. Se on maailman arvokkainta asiaa. No. Se on maailman huonointa asiaa. Eli me tultiin tää. Joo. Ei kun niin joo, täältä me tultiin. Tässä oli se vesi. Niin, onko mä tuki? Tänne. Täälläkin on kauhea pudotus Mä taas. hakkaan nää hiilet tästä. Ja tää paikka on ihan täynnä zombeja. Jaiks. Onko sulla mulla puut? Mikä? Puut. Ei. Voi. Onko sulla monta miekkaa? 1 ja sekin aivan kuuluu. Mullakin on punaisella. No, joo on toi punaisella, ei se ole oranssi. Mulla se on jo punaisella. Täällä on zombi, jolla on Rottenfessi kädessä. VTH. Haluaisitko katsojat nähdä? Varmaan haluais. Mä TP:tän suhun. Joo. Tää on erikoistapaus. Joo. Niin. Siinä. Syvänä. Hei! Odota! Joo! Se syö niinku omaa lihaansa. Hei, tuu tänne. Siellä me ollaan käyty. Kattokaa ne. Rottenpress. Mä tapaan sen, niin saisikohan sitä jotain. No ei saanut mitään, ei edes sitä Rottenpress. Ei kun niin joo, me pelataan Snapshotilla, ne voi ottaa tavaraa. Voi.
Mun mielestä. Ja täällä on paukut. Tarkoitatko creeper? Joo. Nostaanko maan pinnalle, kun vielä osata? Jos mä enää osaan. Mä menen katsomaan tonne zombispawnerille. Täällä on ihan varmaan zombit spawn. Saanko mä TP? En mäkään löydä enää tältä ylös. Mä löydän, jos mä saan TP. Smaragdi! Jee, hakka! Sen saa Joo. rautaa. Mitä? Sen saa rautaa mun mielestä. Saa. Kaikki saa rautahakulla. Paitsi obsidiani. Niin. Mulla loppuu äsken soihdut. No mistä me tultiin? Oliko hetki? Creeperit! Ja spirit. Ja Älä endermani. sitä hakkaa. Täällä on toinen. No niin. Ai endermani. Täältä hyppii spiruja mun päälle ihan koko aika. Mä kohta kuolen tän Emeraldin kanssa täällä. Mä löysin reitin. Löysitkö? Onks sä... Löysin. Niin mä oon päällä. Portais. Fuck. Pitääkö sun TP? Joo, mutta tää on sitten vika kerta kun TP-tetä. Niin. Oikein pahoissa tilanteissa vaan saa TP. Mulla on stäkki hiiltä. Ai sulla. Mulla. Oh! Creeperi! Juokse! Ylös! Ylös! Tuu tänne. Se on mun kipuska. Ei, se on mun. Ja justi FPS. Joo. Mä teen meille rautamiekat. Mä mehätään sen spiderinkin täältä. Hop. Nyt tuli loppu kumminkin huudekko. Ai! Täällä, oota. FPS. Joo, kiitos. Niin, joku jakso me voitais vähän seikkailla täällä varmaan. Että ei tarvi olla ihan samalla pikkusaarella vaan koko ajan. Spiderin silmä. Mä söin sen. Voitte vaikka laittaa kommentteihin, että pitäisikö meidän lähteä joku jakso vaan seikkailemaan vähän. Ja sitten, että haluatteko te yhdeltä serveriltä niin muuta kuin tästä niin videoita. Ei Autocraftista, jonka mä uppasin, vaan yhdeltä Palikkamine nimiseltä serveriltä. Niin, siellä voitaisiin itse asiassa tehdä vielä tänään esittely, jos jaksetaan. No, vois, koska 4 tuntia vielä siihen, kun kello on 8 illalla. Niin. Mutta varmaan laitettaisiin ainakin yksi jakso ensin uppaamaan YouTubeen taas. Tänään mä Vai? oon ladannut yli 4 videota. Niin. Mutta se on hyvä varmaan teillekin katsojille, kun tulee paljon videoita.
Ja niin me ollaan ainakin se ajateltu, että me upataan vaan videoa Sitä tahtia. niin kuin tässä nyt keritään. Niin. Eikö? Mä tein itse asiassa onkin. Ihan huviksi. Joo. Mä hakkasin nyt justiin meidän Mä voin tehdä junglet. niistä mun single player let's playstä pitemmän, kun mä hyväksyin sen koodin. Lähetin mun puhelinnumeron sinne Googlelle. Niin nyt voi tulla vaikka puoli tuntia pituisia Minecraft let's playtä. Niin ne olisi Että ehkä voi- kivempi, mutta ei nyt silti joka jaksosta ole mitään tuntia silti. Että niin kuin jotain sellaisia 20-puoli tuntia, 20 minuuttia puoli. Niin. Tää jakso itse asiassa voisi vaikka päättyä. Joo, No, onko sulla mitään sanottavaa? No, on. Heippa. heippa YouTubeen, nähdään seuraavassa jaksossa. Moi!